Toinen ase auki. The one is the open one. I'll check that. Oh no. Oh no. Okei, bonk. Ei, miksi sä ottanut sitä? Miksi sä painanut? Se ei painanut! Se oli melkein! Niin hyvä yritys. Se oli melkein, vittu, se oli melkein, se ei vaan painanut. Juokse suoraan se Anna vaan. Joo. Sieltä Se oli melkein. Se oli niin melkein. It was almost. Oli niin lähellä. Ei toinen suunta. Oh. As nähäs. Paina siitä, mitä vittu tää ohjaaja tekee! Yes, Oh my days. Se oli niin lähellä. Ei